Kaarnakorven tarinahan lähti, taisi olla vuosi 2004, kun veljen kanssa tehtiin tonne Mixeri.nettiin nimellä Corvus Corax muutamia biisejä. Niissä oli 2 vai 3? 2 treeniä, kun se oli. 2 treeniä alle ja siitä suoraan keikalle. Se meni ihan hyvin itse asiassa. Kuka ottaa mielelläni, ennen käden taipeillani. Kuka iskee vuokseni, raalauttaa ruumiini. Ja muutenkin tainnut bändi vähän paisua, että mä rupesin vetämään taustaörinöitä siinä joskus 2010 milloinkaan loppupuolella. Joo, ei olla mikään tämmönen niinku miksaajan unelmabändi ihan varsinaisesti. Kuulen vielä sanojensa kaiuu, matkan hän jo aloittaa. Jättää taakseen kaiken sen, mikä sisintään musertaa. Kai tässä on kohta vuoden verran pitänyt täyspitkää äänittää, mutta Eikö sitä jossain vaiheessa päätetty, että se oli huono idea, se täyspitkä äänitys? Vuonna 201X tulee jotain materiaalia. Tästä saatiin nyt paras matsku.